Voidaan mä olla tätä yleisöä. Missä se kun Finland Beats? Hyvä level. Miksi mä etin näitä? Ei ne edes hyväksy mua. Mitä ikinä mä haluaisinkaan. Oho. Ei täällä ollekin mitään hyvää. No nyt löytyy Heliopolis, mutta jos sitä helpommat menee, niin sit se on vaan, sitä ei vaan hyväksytä. Silent Hexagon Forest. Random Kid. Evolution Theory. Tää ois aika hieno. Sä oot taaskin aika pitkällä. Hei, viime kerran mä en tehnyt sitä niinku tarpeeksi selvää. Mä nyt yritän suomentaa tätä vielä kerran. Mut siis sun pitäis ihan oikeesti niinku keskittyä tähän. Niinku nyt on ihan skarppina. Ja nyt kiinnitä huomioon niinku 100% tohon flow state. Juu, mä pistin. Mä pistin tohon. Pistä tohon käteen. Yksi koponen. Tohon käteen. KPL-koponen. Yksi KPL-koponen. Siihen niin napsuu. Ja naps, ja naps.